Antti Dote kysyy, onko olemassa, onko, onko olemassa erityyppistä rakkautta, esimerkiksi romanttinen rakkaus, lähimmäisen rakkaus, ja näe vain lopulta vain yhdenlaista rakkautta, johon esimerkiksi romanttisessa rakkaudessa vaan yhdistyy sukupuolivietti. Siis tietenkin meillä esiintyy siis, äh, erityyppistä rakkautta, siis ihan siis sillä tavalla, että jos me ajatellaan jotain rakkautta, jotain tiettyä toimintaa kohtaan, tai niinku näin kielellisellä tasolla esiintyy. Niin, tai, ja, tai sitten justiinsa, mitä sä oot itsekin erotellut tuossa niinku romanttista rakkautta tai lähimmäisen rakkautta. Että et siinä mä oikeastaan liikutaan sit siinä, että me puhutaan, äh, jos me nyt ajatellaan niin tällainen niin ryhmä, tai niinku jos me ajatellaan niinku kielellä, vaikka niinku jotain ryhmiä tai kategorioita, siis vaikka, että, niissä meillä on vaikka kamppailulajit, niin Kampalla on yläkategoria ja siihen kuuluu niin kuin laje, jos tehdään hyvin erilaisia asioita, mutta ne kaikki on sillä tavalla Niin ihan samalla tavalla rakkaudessa, niin meillä on se rakkauden yläkategoria, mutta sitten siihen kuuluu erilaisia rakkauden malleja tietyllä tavalla. Tai jos rakastaa kamppalla niin sitten se kamppalla rakastaminen kuuluu siihen. Mutta mut yleisesti, jos joku puhuu, että ne rakastaa kamppailua ne tykkää mutta ne harrastaa molemmat yhtä intensiivisesti muuta, se on ehkä vaan jälleen tapa korostaa sitä, että niin oikeasti rakastan tätä, oikeasti merkitsee mulle tosi paljon tyylisesti. se öö, eri vahvuuksia tunne sitä, että mitä varten ne tunne sitä, että on, on ja ei. Et jos mietitään sitä, että jonkun romanttinen rakkaus voi tunne olla pienempi kuin esimerkiksi lähemmäisen rakkaus. Jonkun rakkaus vaikka on palloja voi olla iso vahvempi tunne siitä kuin romanttinen rakkaus esimerkiksi. Koska on myös ihmisiä, jotka on aromanttisia, on ihmisiä myös, joilla on oikeastaan aika erilaiset prioriteetit. Ne kyllä kokee romanttista rakkautta tai kokee sen omanlaiseksi tavoitteeksi, mutta ne ei oikeasti koe sitä isoksi prioriteetiksi. Ja se ei oikeasti ole sillä heille vahva asia itsessään. <coughs> erilaisia siteitä tietenkin on, ne on myös, Sillä lähimmäisiin on, tai no niin, mitä sä nyt sitten haluat katsoa, kun mä miettiä, että niin, kun meillä on periaatteessa vähän niin kuin tässä, me voidaan muovailla niin mikä tahansa erilainen kontekstuaalinen tilanne ja miettiä sitä sitten, että tota, varsinkin jos me mietin sitä, että joissakin yhteisöllisemmissä kulttuureissa se niin kuin romanttinen rakkaus aika paljon lähempänä sitä niin lähimmäisemmin, puhun vaan puhun siis siitä, että se on niin kuin paljon lähempänä, lähemmin tekemisissä perheen kanssa, koska mietitään vaikka niin tälläinen Suomessa, niin yleensä se tekemisissä perheen kanssa on tyyliin se, että, että on juhlapyhät ja sitten tullaan samalla, niin kuin molemmat tulee pariskuntana, kun kun on, kun on tota, perinteisessä ää, tota, kaikkien heteromallien muiden mukaisessa suhteessa, niin tota, et, et tämmöiset toimintatavat, niin sitten taas jossain yhteisöllisessä kulttuurissa voi olla enemmän sitä, että niinku tyyli, että te olette siinä tota, teidän omistamassa talous- vaikka avoliitossa ja sitten myös niinku sen teidän molemmat isovanhemmat asuu siellä esimerkiksi. Että et se on niinku oikeasti osa perhettä, ei sillä osa perhettä tyylisesti. Että nämä myös vähän niinku linkittäytyy vahvemmin yhteen tämmöinen lähimmäisen romanttinen rakkaus. Että tulee oikeasti osa laajempaa, isompaa perhettä. Tietenkin sit siellä voi olla se oma perhe, missä on niin omia lapsia ja muuta. Mutta niin jo ennen sitä vaihetta, niin tietyllä tavalla se niin kuin, ne, niin kuin kaksi perhettä oikeasti yhdistyy aika vahvasti. Ähm, Mutta sitten tuossa oli toinenkin osa tuossa kysymyksessä, että onko lopulta vain yhdenlaista esimerkiksi romanttis rakkaudessa vaan yhdistyy sukupuoli vietti. No sitä käy oikein voisi sanoa, koska sitten taas kun meillä voi ihan selkeästi olla romanttista rakkautta ilman siis seksiäkin. Että jos me ajatellaan sitä, että, että joku, on, joku on romanttinen ihminen, mutta sitten on tota, aseksuaali esimerkiksi, niin silloin sulla on romanttinen suhde, missä ei ole yhtään seksiä, eikä siinä ole sinällään niin sanottua sukupuoliviettiä. Että tämmöinen on mahdollista. Tai... Niin. Mä no, oikeastaan en tiedä, mitä muuta skenaariottosta tarvii miettiä siinä mielessä. Tai toki voi myös olla se, että se ei välttämättä ole romanttinen aseksuaalisuhde, vaan se on tota, semmoinen ta, romanttinen suhde, mutta se, että se seksuaalinen puoli on siellä tosi vähäistä kuitenkin. Joka tapauksessa. Lisättää laskuista kokonaan pois seksuaaliset tarpeet perhettä kohtaan. Se on enemmän lapsen rakkautta vanhempia kohtaan arvostuksen kautta parisuhteessa rakkaus on osaltaan sitä, miten toinen ihminen täydentää toista. E Joo, se voi olla jollekin noin ja jollekin se ei ole. En mä tiedä, miten muuten tuohon voi kommentoida. ellei sä halua sanoa, että sen pitäisi olla näin. Tai sen... voidaan just myös sellaisia vähän hankalia asioita, koska tota, et kummasta puolesta me puhutaan. Että pyritäänkö me tota, kuvailemaan sitä, että minkälainen maailma on, että, että minkälaisia erilaisia suhdemalleja ja näkemyksiä rakkaudesta löytyy, vai pyritäänkö me sanoa, että minkälaisen sen pitäisi olla. Että on olemassa tämmöisiä tapoja, mitä ihmiset elää, mutta ne on vääriä, niin mitä pitäisi elää tällä tavalla. Että, että kumpaa me niin kuin ikään kuin sanotaan, niin se on aina yleensä hyvä tarkentaa sit niin kuin, että tota, koska sitten jos, jos esimerkiksi mä mä puhun kuvailevasta puolesta, joku sanoi, että, niinku, että se on näin, niin mä oon sillä, että ei, ei se on noin. Ja toinen on että että se on näin. Mutta se mitä ne tarkoittaa, kun ne sanoo, että se on näin, niin on siis enemmänkin sillä, että sen pitäisi olla näin. Niin se on kaksi vaan siis eri keskustelua silloin tietyssä mielessä. <coughs>